Jäkäti jäk, bla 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 bla, jäkäti jäk, bla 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 bla. Suu yhtä mittaa käy, jäkäti jäk, bla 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 bla. La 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 la. Jos töistä saavun kotiin vain hymyillen naamallain, niin eukko kysyy, olenko mä töissä ollut lain. No missäs mä muualla kuin töissä? Sitähän sä saat sen tilipussinkin käteen, enkö mäkin nyt saa olla joskus vähän iloinen? Mut jos mä kertaakaan tuun kotiin väsyneenä ja käytän vähän miehen murtusoikeutta, niin eukko honaa heti, että joo, muualla sä kyllä hummaat ja pidät hauskaa, mut kotona susta ei oo mitään iloa, koska jäkäti jäk, bla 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 bla, jäkäti jäk, bla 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 bla. Suu yhtä mittaa käy, jäkäti jäk, bla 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 bla. La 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 la. Jos mä erehdyn sanoo joku ilta, että hei kulta, mennäänkö tänään elokuviin, niin eukko sanoo vai niin, vai veisit sä mut kuviin tänään ja nyt vasta sä sanoit, että veisit mut kuviin tänään. Sen olisi tietty pitänyt sanoa jo viime kuussa, kato miten kauhean näköinenkin mä oikein, mulla on mitään vaatteita. Mut jos mä sanon sitten, että okei kulti, ei mennä tänään kuviin, niin se huutaa mulle, että sä et koskaan vie mua mihinkään, et koskaan. Muuta kuin jonkun sukulaisen hautajaisiin tai häihin. Ai naikse, mutta ne vaan piiaksissa astioita pesee. Naapurirova mieskin vie naapurirova ulos, niin kerran viikossa vai yksi kerran päivässä, mutta mä en kyllä pääse ulos, joku talo hajoaa ympäriltä. Jäkäti jäk, bla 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 bla, jäkäti jäk, bla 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 bla. Suu yhtä mittaa käy, jäkäti jäk, bla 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 bla. La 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 la. Jos mä meinaan myöhästyä töistä joku aamu, enkä mä ehdi ajaa partaa ja mä paan vanhemman puvun ja se vähän kuluneen paidan, niin eukko sanoo, miksi et sä koskaan pue päällesi mitään eleganttia edustavaa, et sä koskaan saa sitä palkankorotusta, enkä mä koskaan saa sitä turkkia. Mut kun mulla on aikaa ajaa parta ja mä paan paremman puvun ja oon edustavan näköinen, niin se tiukkaa, että kenen vampi sä meinaat viedä tänään päivälliselle, Kenet sä viet lounalle tänään, Joks se taas se vaalee siellä konttorissa on alkanut paneen sun päätä sekaisin, jäkäti jäk, bla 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 bla, jäkäti jäk, bla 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 bla. Suu yhtä mittaa käy, jäkäti jäk, bla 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 bla. La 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 la. Jos mä jonain iltana oon vähän väsynyt ja tahtoisin mennä aikaisemmin nukkumaan, niin eukko sanoo, tota sä just aina vaan teet. Sä syöt ja menet töihin ja tuut töistä ja syöt ja nukut ja syöt ja nukut. Mut kun eukko menee sänkyyn eikä mua yhtään nukuttas, vaan mä lukisin dekkari tai katsoisin telkkari, niin kyllä makuuhuoneesta kuuluu, että tuu nyt ukko tänne, äläkä polta sähköä, laskut on muutenkin liian kalliita, etkä se jaksa mennä aamulla töihin, että sais laskut maksettua. Tuu ja lämmittää mun jalkoja, äläkä kuku siellä aamuun saakka, jäkäti jäk, bla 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 bla, jäkäti jäk, bla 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 bla. Suu yhtä mittaa käy, jäkäti jäk, bla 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 bla.